tässä me nyt moikkamme ja tehdään täällä nyt yksi video mun Clashista. Onks ne minä voittanut? Katsotaan. Saake. Ei, se on ihan minä ehkä. Ei ota, se on mun maan. Hei, se on jo minä. Jos ei joku tyyppi yrittää mun maan. Se voitti mun maan. Ei se voittanut. Se hävisi. Ei se ole yhtään rahaa paljon. Ei se vaan uudestaan. Okei, tosin vas. Ei nää ihan voittanut mitään. Tuo voitti. Jaha. Tää on romukoska. Mitä? Täällä on rahaa. Oota. Siis katsotaan. Tässä on rahaa. Joku 219. Hei, mennä hyökkää. Mennä hyökkää. Ei tähän. Tää on ihan paskama. 100! Joo. Siis tää on paskama. Okei, tää on noopi. Tää on noopi. Siis. Ei tuu yhtään hyviä maata. Nyt ei maailman yhtäkään hyvää maata. Oi saakeli. Noniin, mitä minä sanon? Ei tuu maata ja ei tuu sitäkään maata. Hyökkää johonkin. Sama se on vähän. Ei tässä ole mitään rahaa. No niin, tässä ei mitään. 30 ja 30. Sopii mulle. Aika hyvin tehty maa. Joo, sä oot aika hyvin tehnyt maa. On sitä aika paskasti. Aika hyvin maa tehnyt. Tän sais tilata nähdä ihan paska. Sakeli sä tappakase. Sakeli menkää. Suuria miehiä. Niin ne rikkoo se hätälä se paska. Mä en voittanut mitään. Ainakin sain rahan takas. Oi, täällä on 4. Miksi me tultiin tähän kakkaan? Ei pari. No nyt mä oon tässä. Okei, sinä jummas. Miska, muuska. Mr. Mikkelin. Tästä tuli se paljon rahaa muutenkin. Ei se. Miksi me ei tulta hyviä maita meillä? Meillä ei tuu maita. Ei meillä hyviä maata. Hyvää maata meillä. Saakeli. Miksi mä just saakeli? Minä
Mitä mä sanon? Ei meillä ole hyvää maata. Miksi meillä ei tuu hyvää maata? No niin, kato. Täällä on paskamaa. Ja tässäkin on paskamaa. Tossakin pitää tulla enemmän rahaa kuin noilla paskassa maassa. Tule please. Tule. No, ehkä tää sopii. Enemmän rahaa. Vielä enemmän rahaa. Vielä enemmän rahaa. Vielä enemmän sitä vettä ja rahaa. Vielä enemmän sitä vettä. Lillaa vettä ja sitä rahaa. Lillaa vettä. Sitten sitä rahaa. Mitäks minun hyökkää tämmösen? No niin, tää sopii jatkostaan. Kunnossa. Tämähän on kunnossa. Aivan ihan kunnossa. Joo, siis. No niin, tulee hyökkäämässä äitoja. No niin, sain kohta aina sen kanssa. Sitten rikkotaan tämmöinen, sitten vielä, jumalauta, vielä. Jaa, siis on vähän. 9. 9. Vittu. Mitäks muu? Tästä on 65. Lähes makas. Hei, älä tilaa niitä. Hei. Come on. Hei, älä lataa siihen paska. Mitä mä sanon? Hei, koko on lisää. Heippa tällä kertaa.